Moi, me ollaan tänään katsotaan koirien leikkiä, kun ne siellä liuaa. Niin sitten toi valkoinen on pörrö. Ja sitten se on 1,5-vuotias. Sen rotu on kottoni. Sitten voitto. Toi lammaskoira. Voitto. Lammaskoira. No niin, nyt katsotaan niitä videoita yksi ilman siinä. No niin. Sellainen. No niin, tässä on nyt koiramme. Eli katsotaanpas mitä ne tänään tekee. Siinä juoksee! Juoksukilpailu! Kato! Katsokaa mikä pallo! Eikä pallo. No niin, tää video on tässä. Voitto! Taas. Kauemman vielä. Se on erittäin Irlannin susikoira. Joo. Tää video kun otetaan tästä. No niin, nyt lähtee Jullen omenapärinät. Hän valitsi omenaa. No niin, me aloitetaan YouTube-videota. Joo, makoisa omena. Tekisi mieli. Ja täällä on noobit, tyypit. Noobit. Joo. No niin, hyvät pärinät oli tänään. Nimeni on. Hän on Julle ja minä olen Atte. Kiitos ja kuittaus. Moi moi. Ja omenaa.